Ja sitten seuraavaan äänestykseen. Vaihtoehdot näette ruudulla. Äänestäkää ja vaikuttakaa. Koska äänestys näyttää kestävän, luen tässä välissä hieman yleisöpalautetta. Nimimerkki Sami on lähestynyt Submarinen tuotantotiimiä seuraavanlaisella viestillä. Terve! On se vaan sääli, kun Suomessakin näytetään telkkarissa moraalitonta paskaa viihteen nimissä ja ollaan olevinaan niin lainausmerkeissä katuuskottavaa. Mitä se sitten tarkoittaakaan? Ja miksi tosi-TV-ohjelmia tehdään melkein pelkästään kusipäisistä, ryyppäävistä ja örveltävistä suomalaisista? Miksi telkkarissa seurataan viikosta toiseen, kun ihmiset tämän maan virallisen uskonnon mukaan kulkevat hitaasti, mutta varmasti helvettiin tekemällä syntiä synnin perään? Miksi Sub-TV ei esitä tosi-TVtä esim. Uskovaisista lainausmerkeissä tylsistä ihmisistä elämässä tavallista lainausmerkeissä moraalista elämää? Mikä ihmeen kirjoittamaton sääntö on se, että tosi-TV kuvaa pelkästään huonosti käyttäytyviä ihmisiä? Kuka sen on päättänyt? Ja sitä perustellaan sanomalla, että tuollaistahan esimerkiksi laivalla tai bileissä tapahtuu jatkuvasti. Totta. Mutta kyllähän esim. Kirkossa ja seurakunnissakin veisataan jatkuvasti ja se on tavallista elämää toisille ihmisille. Poiketkaapa vaihteeksi rohkeasti massasta ja tehkää sitä tosi-TVtä ihmisistä, jotka osaavat edes jotenkin käyttäytyä, joiden arvomaailma on vielä 2000-luvullakin terveellä pohjalla. Bla bla bla, ja sitten tässä sanotaan vielä, että voisitte kuvata mieluummin vaikka jonkun raittiin ihmisen elämää kerran viikossa. Raittius on sentään hyvä asia, josta on syytä olla ylpeä. Kiitos nimimerkki Sami rakentavasta palautteestasi. Otimme toivomuksesi heti huomioon ja ensi viikon jaksossa ohjelmassa esiintyykin aivan tavallinen suomalainen keski-ikäinen uskovainen nainen. Sirkka Tälli. Ja äänestys päättyy.